No moi, mä haluaisin esitellä nyt mun ostoksia ja nää semmosia niinku, miten sen sanoo, sekalaisia, eli niinku ei oo yhdessä kauppaa, mut mä en halua tosta niin hirveen pitkää videoa. Ei tästä varmaan tulekaan 5 minuuttia yli, mut silti mä nyt aloitan ensin mun kirpputoriostoksista. Niitä joko 3. Ja ne kaikki maksoi euron. Ja ne on kaikki luomivärejä. Eli niinku samanlaisia, mutta eri värejä. Eli ekaksi mä ostin on tän värisiä. Ja se maksoi euron, niin kuin mä sanoin, että kaikki on nää luomivärit on euron. Tommosia. Tossa on niinku ruskea turkoosi ja toi on niinku harmaa, mutta se voi näyttää vähän valkoiselta. Tai sitten joku ihmeväri. En tiedä, mutta se oli euron semmoiset värit. Sitten oli toinen väri. Oli sitten taas, jos nää nyt sais auki. Joo, eli aukea. Ärsyttävä, no niin nyt. Heti kun se on ärsyttävä, niin sitä aukesi. Joo, eli tollaiset värit, eli siinä on kans tommonen samanlainen harmaa, sitten on musta ja pinkki. Sellaiset. Sitten on vielä jäljellä nämä näistä luomiväreistä ja kirpputoriostoksista, eli on keskellä pinkki. Sitten on tossa on tumman sininen, se näyttää varmaan mustalta, mutta se on tumma sininen. Sitten tuolla on liila. Semmoset. Noin, siinä oli nämä mun kirpputorin ostokset. Sitten mennään tonne Ginatrikoon. Sieltä mä ostin vaan nämä. Eli molemmatkin on Ginatrico Beauty-merkkisiä. Eli tää isompi, eli tämä on meikkivoidesivellinen, se oli 2,95. Eli 2,95. Tällainen tavisperus. Sitten tää pienempi oli luomivärisivellin ja se oli 2,95 myös. Joo. Ja nyt on aika hyvin, kun mä ostin just noi luomivärit. Ja sitten mä ostin heti niin kun seuraavan päivän luomivärisiveltimen. Ne on aika hyvä. Siinä meni. Sitten mä ostin tuolta. Mä en oikeasti muista, oliko nää Lindexistä vai Seppälästä. Mut kuitenkin mä ostin sieltä 4 noita kasvonaamioita. Eli tällaisen mansikan tuoksuisen kasvonaamion.
teen tämmösen passion hedelmä, tämmösen kasvonaamion, mikä nypitään irti. Tätä ei pestä irti, se äskeinen pestään irti, mutta tätä ei pestä. Tätä nypitään. Tällainen. Ja sit mulla on 2 samanlaista. Mä en tiedä miksi mä ostin, mutta mulla on ennen, mä ostin varmaan sitä varten, koska mulla on ollut ennen tätä samaa. Se on tosi hyvän tuoksusta tätä valkosuklaa kasvonaamio. Niin mulla on 2 sellaista. Koska on niin hyvän tuoksuisia. Ja ne kaikki makso. Ne oli kaikki saman hintaisia nämä kasvonaamiot. Olisiko ollut euro 90 vai euro 95? En ole varma. Sitten vielä viimeinen ostos, minkä mä ostin apteekista. Juu, älkää kysykö. Mutta se on tällainen shampoo. Erikoisshampoo. Tää on niin kuin, olisiko ollut joku 2 ja 30 välillä. Tai aika kallis. Koska tää on tehokas ja hellävarainen shampoo rasvoittuville hiuksille ja hiuspohjalle. Soveltuu myös värikäsittelyille hiuksille. 200 milliä. Niin, tällainen. Ja sitten se on niin kuin tän näköinen sisältö. Tällainen pullo. Noin. Mut siinä oli kaikki ostokset. Eli kommentoikaa mitä piditte videosta, joo, ja nyt on aika myöhä. Sori, mä ensinnäkin, että mä sanon, että on aika myöhään kyllä, tai tässä loppuvaiheella, mutta mä postasin aika myöhään nyt tänään, anteeksi siitä, mut ei se varmaan mitään haittaa. Mut siis kommentoikaa mitä tykkäsitte. Ja kyselkää. Ja ei tässä varmaan mitään muuta. Kesälomaa on ollut jo jonkin verran ja ollaan oltu jo Särkänniemessä, Jukuparkissa. Mennään ehkä Powerparkkiin. Ensi viikon perjantaina mä menen ratsastamaan. Joo, ei tässä kai mitään muuta. No, mä lopettelen tän videon ja siis kommentoikaa mitä tykkäsitte ja silleen. Moikka!